kaikille taas. Tänään pelataan vähän. No ei me nyt pelata mitään. Joo. Odotas, mun kaveri soittaa. Moikka. Tulin takaisin, kaveri soitti. Kun 4 meillä on toi luokalla toi väridisko, niin se soitti siitä, että milloin mä pääsen niille. Mut niinku, en mä nyt tajua, mitä mä oon hävittämässä. Kuitenkin. Mä haluan näyttää mun korvia. Yleensä kukaan kiinnosta, mut joo. Siinä se on. Eikö se ookin söpöä? Mulla on nyt jättä. Moikka. Arvaa mitä? Kaikille. Mä haluan ivetää. Jonkun oudon syyn takia. Kaveri haastoi mut sanomaan kaikille. Fuck you. Eikö se kiva?